Joo, katsotaas vähän noita dyykkauksen tuloksia. Devolo. Tommonen. Siinä on äärimmillä femma. Siinä on toinen. Tuo on pakasta vedetty. Tuossa on muovit päällä. Eli nää on itseasiassa tämmösiä. Hetkonen. Noin. Eli se muuntaa 85 megabittiä. Tuossa lukee 85 megabittiä. Eli täältä seinäpistokkeeseen ärinillä tämä sisään. Tää viedään johonkin muuhun kämpässä, missä on sähköpistoke, ja sitten tulee ärinillä tämä ulos. Eli aivan loistava tapa verkottaa. En tiedä toimiiko, katsotaan jossain vaiheessa. Ja sitten taas kummaa, taas jälleen Nexuksen poveri, 460 wattia. Tai siis 500 wattia, se on piikkiteho on 500 wattia, eli tämä on NX5-toiminen. Tuosta kun mä nopeasti kurkistin sisälle, niin näkyy tässä ulos asti jo, että siellä on vähän konkkaa pystyssä, eli pääsee taas askartelemaan. Mut sitten, katsotaan tuo yksi vehje, mikä sitten kans löytyy. Jees, eli tässä on tämmönen Sonyn valokuva, reivi, systeemi. Sitten puuttuu tuota virtalähde, mikä ottaa näköjään 5 volttia sisäänsä. Pitää askarilla siihen semmonen, niin sit nähdään, että kulaako se vai onko se paskana vai mikä sitä vaivaa. Tehdään tästä nokialaisesta vanhasta. Sitten, että kuulaaks tää perhana vai ei. Noin ja hetkonen, tulee sinne ainakin joku valo. Jaahas. Missäs täällä on virtanappi? No niin, tuo muuttuu tuloseksi. Kokeillaan sit uudestaan. Entäs minusta oli joku meno? No joo, tässä on hyvä todiste siitä, että kaikki roskista löydetty romuja. Tämmöstä tänään. Katsotaan se, jos tuosta saisi jotain muuta hyödynnettyä.